Kun mä olin tehnyt tämän videon, mä rupesin siis epäilemään itseäni. Mä katsoin, että ei Juman kautta, että voiko nämä luvut pitää paikkansa? Että siis on, tämä on niin järkyttävä tämä ero, että mä rupesin miettimään, että onko mä tehnyt jonkun virheen näissä laskuissa? Onko nämä luvut vertailukelpoisia? Joten mä pyöräytin nämä kaikki lukemat ammattiekonomistilla, joka laski, tupla varmisti vielä, että kaikki on oikein ja katsoi, että nämä luvut on vertailukelpoisia. Ja näin se vaan menee. Siis tämä ero on niin tähtitieteellinen, että tässä ei ole enää mitään järkeä. Hello, hello! Hyvä, että klikkasit tätä videota, nimittäin totuus todellakin on luultuakin paljon paljon hirveämpi. Katastrofaalinen suorastaan. Selitän kohta, mistä on kysymys, mutta sitä ennen muistutus. Tämä näin. Sananvapautta perkele T-paitoja saatavana Puopolon nettikaupasta osoitteesta puopolo.fi. 2290 kappale ja tämä on tässä L-koko, eli aika reipas. Eli jos koko asioita mietit, niin ennemmin L kuin XL, jos on pikkusen siinä rajoilla. Ja toihan on sellainen paita muuten, että se säteilee ympärilleen sananvapausvoimaa. Eli jos tulee tuohon lähettyville siis sananvapausvihaaja, DDR-läisittäin päänsä sisällä operoiva vihaa niin toi aika tuuppii sitä kauemmaksi. Tstt, tulee sähköiskujakin jopa silloin tällä. Mitä löytyy puopulo.fi kaupasta? Mutta nyt, eli mennään asiaan. Mä tein muutama päivä sitten videon siitä, miten valtio ryöstää sun rahat. Ja se ryöstää ne eläkejärjestelmän kautta. Ja mä tein tämän videon, ja se todellakin osoittaa, että valtio ryöstää rahat. Mutta siellä videossa oli yksi laskuvirhe. Ja kun me otetaan tämä laskuvirhe huomioon, niin tämä tilanne muuttuu aivan helvetin paljon pahemmaksi. Ja mä tuun nyt tekemään tämän laskuharjoituksen uudestaan, poistan sieltä sen virheen, mutta sitä ennen vielä yksi huomio. Eli kun tein ton videon aikaisemmin, sen pari päivää sitten, niin mä ajattelin siinä videolla, että mä pikkasen oikaisen näitä työeläkejärjestelmän yksityiskohtia, sellaisia puuduttavia yksityiskohtia, koska ne on monimutkaisia ja ei varsinaisen asian kannalta olennaisia. Mutta siinä kävi just niin kuin mä ajattelinkin, tai pelkäsin oikeastaan, että kun niitä oikaiseen ihmiset kiinnittää huomensa niihin yksityiskohtiin, ja sitten itse asia saattaa hukkua sinne jonnekin. Eli nyt ennen kuin menen tähän varsinaiseen laskelmaan ja sitä edelleen johtopäätöksiin, jotka paljastaa tämän katastrofaalisen totuuden, niin selitän yksityiskohtaisesti, miten työeläkejärjestelmä toimii. Eli nyt jos tiedät tämän kaiken jo, niin voit hypätä suoraan joko laskelmaan, tai jos tiedät laskelmankin, niin hypätä suoraan johtopäätöksiin. Mä paan tonne sisällysluetteloon markkerit niin, että se onnistuu. Mutta lähdetäänpäs liikkeelle. Ihan ensimmäisenä käydään läpi, miten tämä eläkejärjestelmä Suomessa toimii. Ja se menee niin, että meillä on eläkkeet ei liity veroihin. Eli valtio kerää verotuloja itselleen ja siitä muodostuu valtion budjetti, jolla se rahoittaa kaiken maailman julkisia palveluita ja muuta. Eläkejärjestelmä on tästä erillinen kokonaisuus, jonka ajatus on pyöriä omillaan. Eläkejärjestelmä on jaettu kahteen eri kategoriaan. On työeläkejärjestelmä ja yrittäjän eläkejärjestelmä. Työeläkejärjestelmä on palkansaajien järjestelmä ja siitä maksetaan työeläkemaksua eli työlliä. Ja yrittäjät maksavat yrittäjän eläkemaksua eli yölliä. Ja näillä yölleillä ja työlleillä, eli työeläkemaksuilla ja yrittäjän eläkemaksuilla pyöritetään niitä järjestelmiä. Ja homma toimii niin, että kun nykyisin ihmisiä on eläkkeellä, niin nykyisiltä työntekijöiltä, ihmisiltä, jotka tekee palkkatyötä sekä heidän työnantajiltaan, kerätään näitä eläkemaksuja sinne työeläkejärjestelmän sisään. Ja niillä maksuilla rahoitetaan nykyisten eläkeläisten eläkkeet. Siellä on rahastoituna paljon rahaa, noin 200 miljardia, sit, koska vuosien mittaan, vuosi vuosikymmenten mittaan ihmisiltä on sosiaalisoutu käsittämätön määrä rahaa sinne, ja se on rahastoitu, niin tämä rahasto tuottaa Osinkoja, ja tuottoa, tällä pelkällä tuotolla pystytään rahoittamaan nykyisten eläkeläisten eläkkeitä hyvin pitkälti. Mutta ei välttämättä, ja silloin käytetään tätä itse pääomaa, joka täällä on. Pointti on kuitenkin se, että palkansaajilta ja työnantajilta kerätään rahaa sinne järjestelmän sisälle joka ikinen kuukausi. Yrittäjän tapauksessa se homma menee toisin. Eli yrittäjä, joka on osakasyrittäjä, maksaa itse itselleen palkat ja ei välttämättä maksa edes palkkaa, osingot, ottaa yrityksestä ja niin poispäin. Hän ei maksa näitä työeläkemaksuja. Hän maksaa yrittäjän eläkemaksua. Yrittäjän eläkemaksu määräytyy samalla siis yhtä suureksi kuin tämä työeläkemaksukin, mutta, mut sillä erotuksella, että yrittäjä maksaa itse kaiken, kun palkansaajan tapauksessa se summa, joka menee sinne eläkejärjestelmään sisään, se muodostuu palkansaajan maksamasta osuudesta ja työnantajan maksamasta osuudesta. Ja tämä on se yksityiskohta, jonka viime kerralla sivuutin, koska sillä ei ole merkitystä varsinaisesti sen kannalta, paljonko sinne järjestelmään menee sisään rahaa. Me ollaan nyt kiinnostuneita siitä. Mutta homma toimii joka tapauksessa näin. Eli kun sä saat palkkaa, sä maksat joka kuukausi siitä saamastasi bruttopalkasta. Ennen kuin sitä on viety veroja, sä maksat siitä bruttopalkasta noin 7 prosenttia tätä työeläkemaksua. Se on, mä sanon noin siksi, että se pikkusen vaihtelee esimerkiksi iän mukaan, ja, mutta nämä, mä käytän näitä noin arvioita siksi, että ne on riittävän lähellä nyt tässä meidän laskuharjoituksessa. Eli sä maksat noin 7 pinnaa siitä. Työnantaja maksaa 17 prosenttia. Näistä tulee yhteensä noin 24-25 pinnaa, se on se kokonaissumma, joka siirtyy sinne työeläkejärjestelmään, ja sitten eläkeyhtiö pyörittää sitä järjestelmää tekeenillä rahoilla ihan mitä haluaa periaatteessa. No nyt me katsotaan, miten tämä homma sitten menee. Eli, pannaan tuosta noin, niin me otetaan täältä laskuri esiin, ja katsotaan, että miten tämä raha jakautuu. Eli, Leikitään nyt, että sun palkka on toi 3500 euroa. Ee, käytetään sitä esimerkki, se so ehkä joku keskipalkka Suomessa. Ja kun sinä maksat siitä nyt sitten se sinun osuutesi, siitä maksusta on se 7 prosenttia, niin lasketaan paljonko se tekee. 500 kertaa 0,07. Se on 245 euroa. Sinä maksat siis joka, tuosta palkasta 245 euroa työeläkejärjestelmään. No sitten yrittäjä, anteeksi, työnantaja maksaa oman osuutensa, jota sanotaan palkan sivukuluksi. Eli kun hän antaa bruttopalkkaa sulle 3500 euroa, niin siihen päälle lasketaan niin sanottu palkan sivukulu, jonka työnantaja maksaa omasta pussistaan sitten sinne eläkejärjestelmään myös. Eli lasketaan nyt se. Se oli 17 pinnaa suurin piirtein. 3500 kertaa 0,17. Se on 595 euroa. No niin, nyt lasketaan yhteen nämä. Tämä 595, jonka työnantaja maksaa, ja sitten se sun maksama, mitä se nyt olikaan, tosta, se oli 245, eli 2, anteeksi, 245. Tekee, y no, siis 245 plus 5,95 on 840. Eli 3500 euron bruttopalkasta, jonka työnantaja sinulle maksaa, niin siitä menee, Sinun maksamana 245 euroa ja yrit työnantajan maksamana sen 3500 euron päälle sivukuluina 595 euroa, eli yhteensä 840 euroa sinne työeläkejärjestelmään. Tämä on se raha, joka sinne menee. Nyt me tiedetään, että sinne menee se 840 euroa työnantajan ja palkansaajan maksamana. Yrittäjän tapauksessa hän maksaa itse kaiken. Katsotaan sitten, mitä tapahtuu tällä. Öö, kun, kun sinne menee tosiaan noin paljon rahaa, niin mit, mitä sillä saa? Eli nyt me otetaan työeläkelaskuri. Me ollaan tässä näin työeläke.fi. Tota, öö, eläkelaskuri. Ja tästä me pannaan nyt sitten syntymävuodeksi 1995. Tämä on valittu sen takia, että jos on syntynyt 95 niin on 28-vuotias tällä hetkellä. Ja 28-vuotiaalla ihmisellä on 40 vuotta työuraa jäljellä ennen kuin hän on 68 ja eläkeiässä. Ja tämä 40 vuotta määräytyy sen takia, että se on maksimi ajanjakso, joka me saadaan toiseen laskuriin to ja laskuharjoitukseen, joka tehdään hetken kuluttua. Ja totta, 3500 euroa on siis se bruttopalkka, jonka saa. Sitten me oletetaan, että mitään eläkettä ei tähän saakka ole kertynyt, jotta me saadaan se kertymä täydellisesti tästä hetkestä eteenpäin. Ja sen lisäksi me oletetaan, että ansiot eivät muutu nykyisestä. Oikeasti tietenkin muuttuu, mutta tämän laskuharjoituksen yksinkertaisuuden vuoksi me oletetaan, että ne ei muutu. Sillä ei ole väliä lopputuloksen kannalta, koska nämä parametrit pysyy molemmissa tapauksissa samoina. Ja katsotaan, lasketaan. Eli 62 vuotiaana saa jäädä eläkkeelle, jos näin toimisi, eli 3500 euroa kuukaudessa maksaisi 40, tai saisi palkkaa, bruttopalkkaa 40 vuoden ajan, ja eläkejärjestelmää meni siis 840 euroa kuukausittain palkansaajan ja työnantajan maksamana yhdessä, niin työeläkkeeksi muodostuisi 1837 euroa kuukaudessa. Eli tämä on se raha, jonka sä saisit siinä vaiheessa, kun jäät eläkkeelle joka ikinen kuukausi kuolemaasi saakka. Nyt me tehdään toinen laskuharjoitus. Otetaan täältä esiin Seglixonin rahastolaskuri, ja nyt me tiedetään, että se on 840 se raha, joka menee sinne työeläkejärjestelmään, niin katsotaan mitä sillä saisi, jos sen panisikin rahastoon. Eli alkusijoitus on nolla euroa. Meillä ei ole mitään siellä sisässä vielä aikaisemmin. Se alkaa sen säästäminen tästä hetkestä ja kestää sen 40 vuotta, eli 840 euroa kuukaudessa. No, oletet, oletettu sijoitusaika on 40 vuotta. Sitten me oletetaan markkinatuotoksi 6 prosenttia. Ja tässä me tullaan nyt siihen katastrofaaliseen virheeseen, jonka viimeksi tein. Ja paljastan kohta, mikä se katastrofaalinen virhe on ja mikä merkitys sillä on. Mutta pannaan nyt toi kuuspinnan, tämä on sama, jonka mä tein siinä edellisessä laskuharjoituksessa. 6 prosenttia on markkinatuotto. Se on aika oikea tuotto ja keskimääräinen esimerkiksi USA-pörssin tuotto vuodesta 1900 lähtien tähän hetkeen, eli 123 vuoden aikana. Hallinnointipalkkiota me ei nyt laiteta tähän, sen voisi laittaa kyllä jonkinlaisen, ne on usein, siis me ei laiteta sitä tähän sen takia, että on saatavana ilmaisia indeksirahastoja, mutta vaikka ne ei olisikaan ilmaisia, niin ne on kuitenkin hyvin edullisia, ne voisi olla ehkä 0,2 prosenttia hallinnointipalkkio. No tehdäänpä niin laitetaan 0,2 pinnaa sinne hallinnointipalkkioksi, niin sitten ainakin se antaa liikkumavaraa sen suhteen, mikä se rahasto on, mihin me sijoitetaan rahaa. Okei, eli tässä me nähdään nyt tämä laskelma, 840 kuukaudessa, 40 vuoden ajan, 6 prosentin markkinatuotolla, ja hallinnointi- ja säilytyspalkkio on yhteensä 2 prosenttia. Ja, ja, tota, ja no hetkinen, tässäpä onkin, niin tämä on Seikliksonin omia summia, eli me ei välitetä noista. Painetaan laske, niin me nähdään nyt tässä näin, eli jos, toimisi näin, sen työeläkejärjestelmän sijaan, niin tällä ihmisellä olisi sijoitusajan lopussa varallisuutta. Eli 68-vuotiaana, kun hän jäisi eläkkeelle, hänen varallisuutensa olisi 1 529 941 euroa. Ja tuotto tästä summasta olisi 1 126 741 euroa. Ja erotus, jää, se noin 400 tonnia, niin se on se sijoitettu pääoma, eli se kuukausittain se 840, joka on siirtynyt sinne 40 vuoden ajan, niin siitä tulee se about 400 tonnia. No sitten me tehdään seuraava laskuharjoitus, eli kun me muistetaan, nyt mennäänpäs tänne vielä, eli me muistetaan, että 1837 euroa oli tämä kuukausittainen työeläke, jonka tuolta saisi, niin me lasketaan Äh, tästä, eli miljoona viisata pyöristetään nyt, otetaan miljoona 500 tonnia, miljoona 000. tuhatta, ja me, meidän tuotto olettama, joka on täysin realistinen, on siis 6 prosenttia, me oletetaan, tämän, niin oletetaan tämä tuotto nyt, eli ton verran meillä on pääomaa silloin 68-vuotiaana siellä meidän rahastossa sisässä näillä olettamilla, niin me lasketaan tuo 1 500 000 kertaa 0,06. Tekee 90 000. Eli tällä me lasketaan paljonko meidän vuosituotto on tälle pääomalle. Sille 1 500 000, kun, kun se tuottaa sen 6 prosenttia, niin vuodessa tuo pääoma tekee 90 000 euroa. Okei? Okay? 90 000 jaettuna 12 antaa meille meidän kuukausituoton, joka on 7500 euroa kuukaudessa, verrattuna työeläkkeeseen, joka on 1837 euroa kuukaudessa. Nyt me tullaan siihen katastrofaaliseen virheeseen, jonka mä tein viimeksi. Eli me laskettiin, mä laskin tämän saman laskun lähes samoilla parametreilla. Ja sen jälkeen mä tein indeksikorjauksen tähän työeläkkeeseen, nimittäin työeläke, se on ö, indeksikorjattua tuloa. Tarkoittaa sitä, että kun tällä tänä päivänä tämä 1837 euroa, mitä sä voit sillä tuolta jostakin ostaa, 40 vuoden kuluttua sä et olla yhtään mitään enää. Ja se johtuu inflaatiosta. Eli kun rahanarvo laskee, tai toisin sanoen kuluttajahinnat nousevat, niin sillä samalla rahasummalla, joka on tänä päivänä 1837, ei enää 40 vuoden kuluttua saa yhtään mitään. Eli jos sulle tosiaan maksettaisiin 1837 euroa, niin ei, ei se vastaisi ollenkaan sitä tämän päivän rahan arvoa. Ja sen takia eläkkeet indeksi korjataan. Ja, ja siihen tulee joka vuosi tämä indeksikorotus mukaan, ja näin ollen se todellinen rahasumma, jonka sitten 40 vuoden kuluttua saa, on paljon paljon suurempi kuin tämä 1237. Ja sen, laskel, sen korjauksen mä tein tähän edellisellä, edellisellä kerralla tekemään laskelmaa. Mä voin näyttää paljonko se olisi, eli jos me mennään tänne indeksi, äh, Elinkustannusindeksin muutostahan ei tietenkään, me ei voida tietää, miten elinkustannukset kehittyy tästä hetkestä eteenpäin, niin me voidaan laskea se ainoastaan tai katsoa, miten se on mennyt historiassa. Ja otetaan tästä taaksepäin 40 vuotta. Eli laitetaan tuohon 1923 ja vertailu vuosi 2023. Ja se meidän määrä oli tuo 1800, se muistaa se vielä, se oli 1800, oliko se 41, ei kun 37, anteeksi, 1237, se oli vähän eri luvut viimeksi, se. sen takia menee noin, mutta siis joo. Eli tässä me nyt nähdään, että jos, jos se olisi se 1837 ollut vuonna 83, niin paljonko 40 vuoden kuluttua siitä, eli vuonna 2023, tulisi rahaa tilille oikeasti kuukausittain? Se olisi 4776 ja 20. Ja mä tein tämän indeksikorjauksen siksi, että mä oletin, että se 6 prosentin tuotto, joka me äsken laskettiin rahastosäästämiselle, ei ole indeksikorjattua. Mutta se on indeksikorjattua. Se on reaali tuotto. Eli nyt me voidaan mennä tähän artikkeliin. Tämä on taloustaidon artikkeli, jonka on kirjoittanut Karo Hämäläinen pitkän linjan sijoittaja. Ja katsotaan täältä, tässä nimittäin tässä artikkelissa lasketaan tai kerrotaan, miten pörssiosakkeet keskimäärin ovat tuottaneet, eli miten indeksi tuottaa, jokin indeksi. Ja, ja tota, katsotaan täältä, niin me nähdään USA-tuotto. <coughs> USA on tuotto, hetkinen mistä se löytyy, se on tuossa, vuonna 1900 tehty sijoitus Yhdysvaltojen osakemarkkinoille on antanut, no, on antanut viime vuoden loppuun asti ulottuvalla tarkastelujaksolla keskimäärin 6,6 prosentin vuosituoton. Ja tämä tuotto on reaalituotto. Vastaavasti, jos me katsotaan koko maailman reaalituotto, eli, eli kun USA on ylivoimainen veturi tässä, niin, ja muualla maailmassa tuotto on huonompaa, niin kun se koko nippu lyödään yhteen, niin reaalituotto on 5,2 prosenttia. Mutta jos me katsotaan nyt tällä USA tuotolla, tätä eroa, joka syntyy, tässä rahastosäästämisvaihtoehdossa, jossa tosiaan on miljoona 500 tonnia se, se ää, loppu, varallisuus ja sitten kuukaudessa paljonko sillä sai, sillä sai sen 7,5 tonnia tuottoa, osinkoa, niin sitä verrataan tuohon lukuun 1837 euroa kuukaudessa, koska tuo 17500 euroa on reaalituotto. Siitä on korjattu pois inflaation vaikutus. Joten se katastrofaalinen virhe, jonka viimeksi tein, oli se, että mä vertasin tätä 7500 öö, työeläkkeeseen, joka oli indeksi korjattu, eli 4776, kun tosiasiallisesti sitä täytyy verrata työeläkelaskurin antamaan indeksikorjaamattomaan summaan, eli tuohon 1837, ja sen ero on pikkusen vajaa 6 tonnia kuukaudessa. Öö, tässä me nähdään tämä katastrofi, mikä syntyy siitä, kun valtio ottaa meidän rahat, sijoittaa ne, ne, siis valtiohan pitää ne itsellään ja antaa sitten murusia sieltä aikanaan öö, 68-vuotiaana, kun jää eläkkeelle. Tämä spiikki tulee nyt jälkiäänityksenä, koska kun mä olin tehnyt tämän videon ja pääsin tähän kohtaan, niin mä rupesin siis epäilemään itseäni. Mä katsoin, että ei Juman kautta, että voiks nämä luvut pitää paikkansa. Meillä on siis 1837 euroa kuukaudessa, jonka sieltä eläkkeen saaja saa, versus 7,5 tonnia. Siis on, tämä on niin järkyttävä tämä ero, että mä rupesin miettiä, että onko mä tehnyt jonkun virheen näissä laskuissa, onko nämä luvut vertailukelpoisia. Joten mä pyöräytin nämä kaikki lukemat ammattiekonomistilla joka laski, tupla varmisti vielä, että kaikki on oikein ja katsoi, että nämä luvut on vertailukelpoisia. Ja näin se vaan menee. Siis tämä ero on niin tähtitieteellinen, että tässä ei ole enää mitään järkeä. Mutta kannattaa kuunnella, vielä tulee lisää pointteja. Tämä on se katastrofaalinen ero, ja virhe, jonka edellisellä kerralla tein. Nyt joku voi sanoa, että 6, mitä se oli 6,2 pinnaa, kun se oli se 6,6 pinnaa oli tuo tuotto. Mehän ei edes sillä laskettu, tota. me laskettiin se 6 prosentin tuotolla ja 0,2 prosentin hallinnointipalkkiolla, eli todellisuudessa se vielä nousee. Jos me oltaisiin jätetty hallinnointipalkkio pois, niin me oltaisiin päästy pikkusen lähemmäs tuota 6,6. Mutta mut edelleen me ei, ei laskettu sitä ihan täsmällisesti oikealla 6,6-pinnan tuotolla, joka, joka on se tosiasiallinen historiallinen tuotto Yhdysvaltojen pörssissä viimeisen 120 yhden vuoden alta, koska tämä artikkeli on kirjoitettu vuonna 2021. Ja nyt jos sanoo, että okei 6,6-pinnaa, se on unelmointia ja ties mitä, me voidaan pudottaa tuota tuottoa ties vaikka kuinka paljon siis en mä tiedä miten alas täytyy mennä ennen kuin me päästään siihen työeläkkeeseen, jotta valtio meille maksaa 1237 euroa kuukaudessa. Eli te ymmärrätte, että tämän on aivan valtava. Se on siis se on tähtitieteellinen tämä ero. No nyt sitten, mikä tähän on vastaus? Nyt joku sanoo tietysti, että joo, joku voi jäädä työkyvyttömyyseläkkeelle ja voi tapahtua kaikkia ihmisen elämässä. Plus, Tämä täytyy toki huomioida, eli jos ihminen jää työkyvyttömyyseläkkeelle kolmekymppisenä, niin eihän se pysty säästämään sinne hienoon Yhdysvaltojen pörssin indeksiin tota, 40 vuotta. Se ei koskaan saa sitä miljoonaa 500 000. Ja tämä on tietysti ongelma, ja tämä meidän täytyy sosialisoida. Se osuus, kaikkien muiden täytyy rahoittaa ihmisistä työelä, ne ihmiset, jotka jää työkyvyttömyyseläkkeelle. Otetaan se sitten veroista vähennetään jostain muualta. Sosialisoidaanhan se nyttenkin, ei siinä pitäisi olla mitään kovin suurta eroa siihen. Mutta se kaikkein suurin vääryys, joka tässä tapahtuu, on se, että valtio ottaa sun rahat, ja ne se ottaa työnantajan rahat ja pitää itsellään. Se sosiaalisoidaan se raha. Sä et koskaan saa sitä pääomaa itselle. Se pääoma menee joka kuukausi valtion hallintaan, he, eläkeyhtiön hallinta, eläkeyhtiö käyttää rahastoisen ja tekee sillä mitä haluaa. Se joka tapauksessa ole sinun. Se on valtion ja eläkeyhtiön hallinnassa se raha ikuisesti. Se vaan otetaan sulta. Ja nyt jos sä teet sen tällä to tai sen voi, ei voi tehdä, koska laki määrää näin, mutta jos, se, jos sen voisi tehdä toisella tavalla, eli se vapautettaisiin se raha, ja se menisi tänne yksityiseen rahastoon, niin se on sun raha, se on sun omaisuutta. Jos sä kuolet viisikymppisenä, niin mitä ikinä sinne rahastoon on siihen saakka kertynyt, se siirtyy perintönä jälkeläisille. E ja niin edelleen. Sä voit tehdä sä voit eläkkeelle milloin haluat. Jos sä haluat jäädä 53-vuotiaana, sulla on siellä ri riittävän hyvät tuotot, niin tee se. Tämä on se ero se keskeisin ero. Valtio sosialisoi meidän omaisuuden. Ja sen takia täällä ei kukaan koskaan vaurastu. Ja kun mä tein tämän videon viimeksi, mä oon suoran ihmetyttää, miten, miten voisi olla niin suuri vastustus sille ajatukselle, että nämä varat vapautettaisiin ihmisille itselleen. Nehän ne on jumalauta ihmisten rahoja. Ja miten se nyt voi olla niin vastenmielistä, että heidän annetaan pitää ne itse? No me tullaan tässä tietynlaisiin ongelmiin, eli mehän ei esimerkiksi voida jättää koko eläkevakuuttamista tonne noin vaan ihmiset, että vakuuttakaa itse itsenne, me ei välitetä, <coughs> valtio välitettiin siitä yhtään mitään. Koska lopputulema oli siis se, että ihmiset ei oikeasti sijoittaisi niitä rahoja, vaan ne spräidäisi ne ympäriinsä, ja sillä seurauksella, että sitten kun jää eläkkeelle, niin ei olekaan pennin pyörylää ja kävelee toimeentulotuen luukulle ja valtio maksaa kuitenkin. Eli jokin osa on valtion pakko siis hoitaa. Eli mun ehdotus oli se, että sitten kun työeläkettä on kasassa, sanotaan vaikka puolitoista tonnia. Se on sellainen, millä ihminen tulee toimeen sitten 40 vuoden kuluttua tai sitten kun jää eläkkeelle. Niin sen jälkeen, kun se määrä työeläkettä on plakkarissa, niin sen jälkeen sä vapaudut kaikista maksuista. Sen jälkeen sä saat ne itsellesi, mitä haluat niillä sitten. Tämä olisi yksi vaihtoehto. Mutta siihen on monia muitakin vaihtoehtoja. Sitten me tullaan toiseen kysymykseen, joka tässä on näennäinen ongelma. Eli nyt me muistetaan, että kun palkansaaja saa palkkaa, niin hän maksaa 7 prosenttia siitä eläkemaksua ja työnantaja maksaa 17 prosenttia sen päälle. No nyt jos me vapautettaisiin tämä, sanottaisiin valtioon, että okei, okay, että pitäkää, tehkää ihan mitä haluatte näille rahoilla. että ei tarvitse maksaa meidän työeläkejärjestelmään pennin pyörylää, niin Meillähän ei ole mitään takeita siitä, että kun työnantaja vapautuu tästä 17 prosentin palkan sivukulusta, niin että se siirtyisi palkkaan. Ja näin ollen palkan saaja saisikin sen koko köntän itselleen ja voisi sitten sijoittaa sen sinne, sinne tota, ä, indeksirahastoon. Voihan käydä, että se pitää itsellään se työnantaja sen rahan, jolloin, jolloin ei jää lähellekään sitä summaa, sitä 840 tälle palkansaajalle sijoitettavaksi. Ja tämä on mahdollista korjata tämä tilanne. Esim... Siis meillä on, ma... tämä on tekninen kysymys. Eli se voitaisiin esimerkiksi tehdä niin, että työnantaja on edelleen pakko maksaa se 17 pinnaa sitä palkan sivukulua, mutta se raha menee tämän palkansaajan yksityiseen eläkerahastoon, minkä hän valitsee. Sinne voitaisiin antaa jotain vaihtoehtoja esimerkiksi, että, ne... Ni... että riski olisi liian, liian suuri. Öö... Siis siinä on monilla kaikenlaisia teknisiä vaihtoehtoja, koko, mutta pointti on se, että se raha meni tälle ihmiselle itselleen, ei valtionhallintaan, Tai siis eläkeyhtiön hallintaakaan yhtä kuin valtio, koska eläkeyhtiö toimii lain velvoittamana. Se on se pointti. Me voidaan saada se raha siirrettyä tälle ihmiselle itselleen kyllä, jos on halua. Kysymys on halusta, ei mistään muusta. Nämä on teknisiä yksityiskohtia nämä kaikki muut. Yrittäjän tapauksessa tämä asia on huomattavasti yksinkertaisempi, koska jos yelmaksuista luottaisiin kokonaan, niin se, on, se jää yrittäjälle se raha. Ja hän tekee sillä ihan mitä haluaa. Silloin, silloin ei synny tätä samaa ongelmaa kuin työnantaja palkansaaja erottelussa, kun työnantaja maksaa osan ja palkansaaja osan, niin ei tiedä meneekö se palkansaajalle se työnantajan osuus. Yrittäjällä näin tällaista kysymystä ei ole olemassakaan, koska hän saa itse sen kaiken pitää. Tämä on se systeemi ja tätä kohden pitäisi mennä. Siis ihmisten varallisuus pitää saada heille itselleen. Tämä on vittu uskomattoman röyhkeetä, mikä määrä ihmisten tekemästä työstä rahaa otetaan holdiin. Siis sinne vaan eläkeyhtiöiden hallintaan ja rahastoidaan se raha sinne ja sitten tiputellaan sieltä murusia aikanaan. Nyt me voidaan vielä laskea, jos jotakuta kiinnostaa, niin lasketaan keskimääräinen eläke. Et paljonko se tosiaan palauttaa sieltä se järjestelmä? Mä, mä oon tämän etukäteen laskenut, niin voin sanoa, että odotteen, elinajan odotteen naisilla elinajan on 25 vuotta, miehillä se on 79 vuotta, niin me otetaan tästä puoliväli, 82 vuotta. Eli tämä on siis elinajan odote keskimäärin ihmisillä, miehet ja naiset yhteen laskettuina, ja kun 68 vuotta on eläkkeelle jäämisikä, niin keskimäärin sitten tämän laskuopin mukaan ollaan 14 vuotta eläkkeellä. No katsotaan nyt sitten. Täällä on tämä työeläke, joka oli 1237 euroa kuukaudessa. Niin lasketaan paljonko keskimäärin ihmiset sitä palkkaa sitten, tai anteeksi, eläkettä saa maksettuaan ensin sen 840 euroa kuukaudessa yhdessä työnantajan kanssa sinne työeläkejärjestelmään. 1000 837 kertaa. 12 me saadaan, paljonko sitä tulee vuodessa? 22 044 euroa. Kertaa. Se oli 14 vuotta, 14. Se on 308 000 euroa 616 senttiä. Sitten joku sanoi vielä aikaisemmin veroista, eli että kun sä, jos sä, sulla on pää, sijoitusrahasto, indeksirahasto, josta pääoman tuottoa tulee, niin sitä menee pääomavero. Se on 30 pinnaa tai 34 pinnaa riippuen sen pääoman suuruudesta. Kyllä, sitä menee vero, mutta niin menee elekkäistäkin vero. Eli ei tätä pääse karkuun mitenkään. Se totuus on se, että valtio vie sun rahat. Se vie ja se pitää ne, sä et ikinä näe niitä rahoja välttämättä, ja silloinkin kun näet, niin et näe lähellekään sitä määrää, mikä pitäisi nähdä. Ja varsinkaan et näe sitä määrää, minkä voisit nähdä, jos, jos saisit sen tehdä itsenäisesti. Ja mikä tärkeintä, penniäkään ei siirry koskaan jälkeläisille.